Hyvää päivää, tervetuloa tähän Elisan ja Palo-Alto Networksin järjestämään webinaariin aiheesta TRAPS, edistyksellinen päätelaitesuojaus ja kiristyshaittaohjelmat ja miten niihin voidaan sitten ottaa kantaa. Minun nimeni on Harri Ruuttila, toimin tänään tämän webinaarin isäntänä ja puhumassa ja toimin tosiaan Palo-Alto Networksilla systems engineerinä täällä Suomessa. Ja tänään kerron teille tästä Palo-Alto Networksin endpoint-tuotteesta, jonka tuoten nimi on siis TRAPS. Pitemmittä puheitta lähdetään asiaan. Minkä takia on lähdetty tekemään uudenlaista endpoint-tuotetta oikeastaan perustuu ihan siihen tilastotietoihin, mitä me yrityksenä Palo-Alto Networksina nähdään ja mitä monet puhuu, että se perinteinen antivirus ei enää saa kiinni niitä uhkakuvia. Tämä on helppo todentaa, että jos teidän organisaation on osunut esimerkiksi ransomware-osumia, niin se on hyvin näkyvä keino nähdä, että miten hyvin se antivirus on siellä toiminut. Meidän tilastot näyttää sen, että tässä on meidän tilastolukuja, että keskimäärin kuukaudessa me saadaan semmoinen 70-100 miljoonaa uniikkia tiedostoa me yrityksinä, eli Palo-Alto Networksina, joita me sitten analysoidaan tämmöisessä hiekkalaatikkoympäristössä, jonka tuotenimi on Wildfire. Ja sieltä näistä, no tässä nyt on viime tammikuun lukuja, niin 72 miljoonasta uniikista tiedostosta itse asiassa 5,3 miljoonaa oli haitallista. Ja sitten kun sitä peilattiin top 6 antivirusvendoriin, niin 37,5% jäi sillä hetkellä kiinni. Eli alle 40% tapauksista antivirus pystyi pelastamaan sen koneen saastumiselta. Ja nyt jos mietitään, että perinteisesti se antivirus on ollut siellä työasemassa se viimeinen lukko, joka sitten pelastaa niiltä pöpöiltä, niin jos se toimii valle 40% ajasta, niin ehkä on kuitenkin aika tehdä jotain muuta ja sitä kautta sitten saada parempaa suojaa. No mitkä on sitten meidän mielestä ne 5 vaatimusta, jonka tuotteen pitää oikeasti täyttää, jotta me voidaan sanoa, että me voidaan korvata antivirus jollain paremmalla, niin tietysti ensimmäisenä on se, että tuotteen pitää keskittyä niiden uhkakuvien estämiseen. Nimenomaan estämiseen meidän mielestä on paljon loogisempaa ja järkevämpää estää mahdollisimman paljon. Mä sanon tämän sen takia, koska on paljon tuotteita tällä hetkellä markkinassa, jotka keskittyy paljon tuohon havainnointiin ja sitten auttaa siinä reagoinnissa sen jälkeen. Mutta se on aina tämmöistä reaktiivista toimintaa ja se itse asiassa ei estä sitä ensimmäistä saastumista ollenkaan. Nämä on tärkeitä hommia kyllä tehdä myös, mutta meidän mielestä on järkevämpää laittaa paljon enemmän paukkuja tuonne estämispuolelle, jotta sitten jää sitä resurssia ja rahaa ja aikaa keskittyä niiden asioiden havainnointiin ja reagointiin, jos ja kun jotain pääsee läpi. 100% tietoturva on täysin utopiaa, aina on keissejä, aina on niin kuin haittaohjelmia, jotka voi päästä mistä tahansa kontrollista läpi, niin pitää muistaa, että nämäkin pitää ottaa huomioon, mutta enemmistö laitetaan painetta tuonne estämispuolelle. No tuotteen pitää tietysti pystyä estämään itsessään ne haittaohjelmat tai haitakkeet. Ja tietysti tunnetut haittaohjelmat, se on helppo homma, mutta myös tuntemattomat haittaohjelmat. Sen takia, että haittaohjelmat muuttuu koko ajan, näitä tuntemattomia on enenemissä määrin, niin nekin pitää pystyä kontrolloimaan ja estämään ennen kuin ne pystyy saastuttamaan sen koneen. Sen lisäksi meillä pitää olla kyvykkyys estää hyökkäykset tämmöisiin niin kuin softa-haavoittuvaisuuksiin, eli exploitit, jotka yrittää hyötykäyttää jotain tietoturva-aukkoa jossain täysin validissa softassa siinä koneessa, ja sitä kautta saada sen koneen tekemään jotain, mitä se normaalisti ei tee. Yleisimmin, mitä se haluaa tehdä, niin haluaa asentaa sinne haittaohjelman, mutta me halutaan siis pystyä estämään, ja meidän pitää pystyä estämään tunnetut haavoittuvaisuudet ja niihin hyökkäykset, tai siis hyökkäykset tunnettuihin haavoittuvaisuuksiin, mutta myös hyökkäykset vielä tuntemattomiin haavoittuvaisuuksiin, eli tämmöiset nollapäiväuhkakuvat. Esimerkkinä tästä toissa päivänä tai toissa yönä tuli esiin, Firefoxista tuli uusi nollapäiväaukko, ja tällä hetkellä kohistaan kovasti siitä, että siihen jo hyökätään. Itse asiassa viime yönä Mozilla julkaisi siihen päivityksen, mutta meidän tuote pystyi estämään senkin hyökkäyksen jo tasan tarkkaan sillä hetkellä, kun se tuli julkiseksi, ja sitä aiemminkin. Mä tuun myöhemmin siihen, että miten se itse asiassa tapahtui. Automaattinen uhkatiedon päivitys ja käyttö tarkoittaa sitä, että kun me jotain opitaan jollain asiakkaalla jossain päin, niin sitä samaa kyvykkyyttä sen jälkeen käytetään uhkatiedon keräämiseksi ja sitä kautta sitten muutetaan sitä uhkatietoa tämmöiseksi estokyvykkyydeksi. Eli kun yksi asiakas näkee joskus jotain pahaa, niin kaikki muut hyötyy tästä havainnosta, jolloin me ollaan kaikki yhdessä paremmassa suojassa, kun hyödytetään myös niitä toisia. Ja viimeisenä asiana, mitä tuotteen pitää pystyä tekemään, niin tuotteen pitää tietysti toimia kaikkialla. Ollaan sitten verkossa, kotiverkossa, kotona, kahvilassa, lentokoneessa, missä on wifi tai niin edespäin. Ja myös ilman verkkoyhteyttä. Eli myös suljetuissa verkoissa tämän homman pitää toimia. Ja tästä itse asiassa onkin jo toteutuksia Suomessakin, missä tämmöisiä teollisuusautomaatioverkkoja on tämmöisellä ratkaisulla sitten suojattu.
No miten ne pöpöt sitten päätyy sinne asiakkaiden verkkoihin tai koneille, niin tässä on ne kolme yleisintä reittiä. Eli ne tulee yleensä, jos mietitään, niin web-surffailun kautta tai sähköpostin kautta. Web-surffailussa se yleensä tulee tämmöisen exploit-kitin kautta, eli exploit-kitti on tällainen ohjelmisto, joka on upotettu jollekin web-sivulle, joka yrittää saastuttaa sen koneen käyttämällä erilaisia haavoittuvaisuuksia siinä selaimessa tai selaimen liitännäisissä, kuten Flash Playerissa ja niin edespäin, jotta se saa sinne toimitettua sen haittaohjelman. Sähköpostiliitteet varmaan kaikille on tuttuja, ja sitä kautta sieltä nämä tämmöiset Office-dokumentit varsinkin, siellä makrot on ollut viime aikoina, viimeisen vuoden puolitoista ehkä se suurin haittavektori, ja sitten ehkä näiden se yhdistelmä, eli sähköpostissa tuleva linkki, jolla sitten houkutellaan käyttäjää jonnekin saitille ja sieltä sitten lataamaan jotain, tai sitten siellä saattaa pesiä tuollainen exploitti siellä sivulla. No mitä tämmöinen niin sanottu exploit-kitti sitten toimii, on sitä, että käyttäjä menee jollekin web-sivulle. Usein se saattaa olla täysin tunnettu web-sivu, saattaa olla, että siellä käyttäjä on käynyt siellä monet kerrat aiemminkin. Sinne on sitten saatu ujutettua pikkusen koodia, joko murrettu se alusta, millä se pyörii, tämmöiset WordPress-alustat, varsinkin on ollut haavoittuvia tämän tyyppisille hyökkäyksille. Sinne on ujutettu pikkusen lisää koodia, joka ohjaa sen käyttäjän selaimen siellä käyttäjän täysin tietämättä tämmöiselle exploit-kit landing-sivulle, tämmöinen laskeutumissivustolle, missä sitten se exploit-kitti toimii. Tai toinen tapa on tämmöinen mainosbanneri, mihin on saatu samalla tavalla ujutettua sitä koodia. Kun se selain ohjataan sinne toiselle sivulle, niin se exploit-kit latautuu ja sitten se tarkistaa, että minkälainen selain sulla on. Koska sun selain hyvin ystävällisesti kertoo sille sivustolle, että minä olen tällainen ja minulla on tällaiset ja tällaiset liitännäiset ja toimin tällaisissa ja tällaisessa käyttöjärjestelmässä, niin se exploit-kit-ohjelmisto osaa siitä sitten katsoa, että mikä on se sopiva haavoittuvaisuus, mikä niissä sinun käyttämissä versioissa on, ja sitä kautta sitten tarjoaa sinulle sen hyökkäyksen siihen kyseiseen aukkoon. No kun sitä aukkoa hyötykäytetään, sinne toimitetaan yleensä se haittaohjelma, ja tietysti asennetaan se. No nyt sitten mikä se haittaohjelma on, niin tietysti siitä riippuen, mitä tapahtuu seuraavaksi. Yleisin nyt juttu on ollut, mitä on ollut nimenomaan nämä tämmöiset lunnastrojalaiset ransomwaret, jolloin kone sitten kryptautuu ja sitten vaaditaan lunnaita, tai tietysti pahimmillaan se voi olla tarkoittaa, että sillä hyökkäjällä on sitten jatkossa täysi kontrolli siihen koneeseen. Toki molemmatkin on mahdollisia samaan aikaan, mutta yleensä nähdään jotain näiden variaatioita. No, tämä ei ole mitään utopiaa itse asiassa. Viime keväänä Viestintävirasto ja Yle varoitteli tästä Suomessakin, että eräällä suositulla suomalaisella uutissivustolla oli tämmöisen mainosbannerin kautta saatu ujutettua tämmöinen exploit-kitti sinne, ja se välitti tämmöistä Lokky-nimistä ransomwareja sitten koneille. Ja itse asiassa vaikeaksi tämän homman teki sen, että käyttäjän koulutuksella ei ollut mitään merkitystä, koska käyttäjä toimi niin kuin aina ennenkin, ja käyttäjä meni täysin luotetulle, tunnetulle web-sivulle, missä hän käy aina, jo vaikka joka päivä, ja sitten sieltä yhtäkkiä tämmöinen pompsahti ilman, että käyttäjän tarvitsee klikata mitään. Niin käyttäjän koulutuksella ei tässä skenaariossa oltaisi pystytty mitään tekemään. Osoittaa vaan sen, että perinteinen URL-filtteröinti, millä filtteröidään esimerkiksi tiettyjä kategorioita pois, vaikka aikuisviide ja uhkapelit, ei tämmöisessä auta, ja sitten käyttäjän koulutus ei tämmöisessä auta, ja sitten jos käytöt on vielä riittävän tuore aukko, niin se antiviruskaan ei auta, pitää keksiä jotain muuta. No sitten se toinen skenaario, se sähköposti. No yleisimmin sen, mitä nykyään tulee sähköpostissa, on jonkinlainen Office-dokumentti. Ihan sen takia, koska kaikki me käytetään näitä meidän omassa työnteossa, ja sitä kautta me joudutaan ottaa niitä vastaan. Kun tämmöinen tehdään riittävän oikein näköiseksi, niin käyttäjä todennäköisesti avaa sen, ja luulen, että se on täysin ok. No monesti tässä vaiheessa sinne dokumenttiin on jollain tavalla kerrottu, siellä on luultavasti yleisimmin, edelleen yleisin tapa on, että siellä on makro sinne dokumenttiin upotettuna, ja se etusivu pyytää jollain verukkeella, että se pitää se makro aktivoida. Yleensä se veruke on joko tämmöinen, että tämä on salattu tämä sisältö ja se niin kuin puretaan se salaus, kun sitä makro aktivoidaan, tai sitten se on joku tämmöinen, niin kuin, että tämä on tehty uudemmalla versiolla tai jotain muuta vastaavaa, mutta jollain tavalla yritetään huijata sitä käyttäjää aktivoimaan se makro. Kun se makro käynnistyy, niin tietysti saattaa, jos se on hyvin tehty, niin se sivusto muuttuu tai se dokumentti muuttuu, jolloin käyttäjä luulee, että hei, nyt mä sain sen sieltä, mutta sillä taustalla yleensä tapahtuu jotain muutakin, ja mitä se muuta on, niin yleensä siellä taustalla ladataan se haitake siihen koneelle ja käynnistetään se. Ja nyt sitten taas, mikä on hyökkäjän motivaatio tässä kohtaa, mitä se haluaa tehdä, niin riippuen siitä tapahtuu seuraavaksi. Tässä esimerkki tämmöisestä dokumentista, eli tämä on ihan oikea hyökkäysdokumentti, tämä on Excel itse asiassa.
missä se nimenomaan kertoo kohteliaasti, että tämä on tehty mukamas uudemmalla versiolla, että sun pitää laittaa makro päälle, ja tuossa on itse asiassa tuossa alhaalla sitten vielä kerrottu, että miten se eri versioissa tapahtuu. Toinen tietysti tämmöinen niin kuin esimerkki voisi olla se, että tulee sähköposti, missä pyydetään sitten menemään jollekin sivustolle. Tämä on ihan oikea hyökkäys, mikä tapahtui yhdelle meidän asiakkaista. Siellä eräs henkilö sai sähköpostin, joka oli mukamas tulossa PostNord-nimisestä yrityksestä, jossa pyydettiin sitten menemään kohtuu hyvällä ruotsin kielellä. Toi nyt ei ihan täyttä ruotsi niin kuin täysin oikein ole, mutta kohtuu hyvällä pyydettiin menemään sivulle, jossa sitten kun hänellä oli tulossa paketti, että sieltä saisi tämmöisen niin kuin kuitin, että missä se on menossa. Sivusto, mihin päätyi, oli tämän näköinen, eli on nähty vaivaa sen verran, että on kopioitu tuo sivuston ulkonäkö, ja sitten pyydetään tämmöistä kertakäyttökoodia tuossa laittamaan siihen. Tarkkasilmäiset tietysti huomaa tuolla ylhäällä, että nyt ollaan jossain venäläisessä domainissa, että ei todellakaan olla PostNordin sivulla, mutta tämä menee jollekin peruskäyttäjälle, kun täyttää häkää läpi, koska ei ne huomaa katsoa tuonne ylös, että missä ollaankaan, sivusto näyttää ihan hyvältä, pistetäänpä koodi siihen. Mitä sitten seuraavaksi tapahtuu, oli sieltä annettiin sen koodin jälkeen, että sulle latautui tippitiedosto, ja tarkkasilmäiset huomaa taas sen, että se ei itse asiassa ole tulossa mistään kovin niin kuin PostNordiin liittyvästä paikasta, vaan se tulee itse asiassa Yandexin, eli venäläisen tämmöisen tiedostojakopalvelun tässä tapauksessa, levyltä tai tämmöisestä niin kuin osoitteesta, ja kun se zippi tallennetaan siihen koneelle, niin itse asiassa mitä sieltä zippin sisältä löytyy, niin löytyy tämän näköinen dokumentti. Peruskäyttäjälle menee taas täydestä läpi, koska siinä on PDF:n ikoni, ja nyt ei ole näytössä tiedostopäätteet, mutta vaikka olisikin, niin siinä olisi about 400 välilyöntiä, ja sitten lukisi .exe. Ja tietysti tarkkasilmäiset nyt huomaa, että tyyppi tuolla on applikaatio, mutta tosi moni peruskäyttäjä kuitenkin menee ja klikkaa tuon auki lullakseen, avatakseen PDF:ää, mutta oikeasti se onkin ohjelma, joka sitten käynnistyy koneessa ja kryptaa sen, ja se on sitten menoa taas siinä kohtaa. Ja eikä tässä vielä kaikki. Suomessakin tämä on jo tapahtunut. Tämä oli tuossa syyskuussa. Itse asiassa suomalaisyritykseen oli soitettu perään, eli oli lähetetty sähköpostissa tämmöinen kiristyshaittaohjelma ja yritetty saada siellä käyttäjä avaamaan se. Oli soitettu perään, että hei, avaapa se jollain verukkeella, ja sitä kautta on viety askel eteenpäin, että käytetään tämmöistä social engineeringia tässä myös hyökkäyksen uskottavuuden parantamiseksi. No miten sitten nämä voidaan estää? No tietysti meidän pitää ensin estää ne haittaohjelmat, tietysti tunnetut ja tuntemattomat haittaohjelmat ja kehittyneet sellaiset myös tietenkin. Sitten estää ne hyökkäykset niihin softahaavoittuvaisuuksiin, ihan vaan sen takia, että jos me voidaan se siellä jo estää, niin aina parempi. Ja sitten meillä pitää olla tuote, joka tukee laajasti eri järjestelmiä ja on keskitetysti hallittavissa ja niin edespäin. Vähän taas pureutun tähän hommaan, että miten tämä toimii. Eli haittaohjelmien estäminen. No meidän mielestä, miten tämä tehdään, näkyy tässä. Eli kun käyttäjä yrittää käynnistää siinä ohjelmaa siinä koneellansa, niin ensin me tarkistetaan, että onko meillä administraattori sanonut tästä ohjelmasta jotain. Administraattori on voinut sanoa, että hei, tämä on täysin rajoitettu, tätä ei saa käynnistää, jolloin me estetään se ja laitetaan ehkä karanteeniin, jos näin on määritelty. Jos administraattori on sanonut, että tämä on sallittu aina, okei, selvä homma, me luotetaan siihen, että sä oot sanonut, että tämä on sallittu aina. Sen jälkeen meillä tulee kuitenkin vielä rajoitukset. Rajoitukset tarkoittaa sitä, että me voidaan siellä rajoittaa esimerkiksi sitä, että mistä joku ohjelma voi käynnistyä. Voiko ohjelma käynnistyä selaimen tämmöisestä temppifolderista, vai voiko ohjelma käynnistyä esimerkiksi suoraan USB-tikulta? Voiko joku toinen ohjelma käynnistää toisia ohjelmia? Onko tarvetta, että Wordi käynnistää vaikka PowerShellia tai Excel käynnistää jotain skriptiä ja niin edespäin. Ei välttämättä ole tarpeellista. Niin voidaan edelleen rajoittaa niitä asioita tuolla. Jos ne on sallittu, niin sitten se saa ajaa itsensä. Jos administraattori ei ole tehnyt mitään politiikkaa, niin sitten me tarkistetaan sitä ohjelmaa, että onko se digitaalisesti allekirjoitettu. Jos se on digitaalisesti allekirjoitettu semmoisen toimijan taholta, johon me luotetaan, eli täällä nyt on kaikista isoimmat, niin kuin Microsoft, Google, Mozilla ja niin edespäin, eli tarkoittaa sitä, että jos tulee päivitys johonkin softaan, niin me pystytään automaattisesti luottamaan siihen, että nyt tämä on ok, annetaan sen ajaa, jos rajoitukset sallii sen. Rajoitukset voi edelleen kieltää sen, jos me on näin tehty, se ei silloin pysty kuitenkaan käynnistymään. Sen jälkeen, jos sitä ei ole allekirjoitettu semmoisen allekirjoittajan toimesta, johon me luotetaan, niin me kysytään meidän pilvestä. Meillä tällä hetkellä tuolla Wildfire-pilvessä, mä sanoin, että me nähdään siellä semmoinen 100 miljoonaa uniikkia tiedostoa joka kuukausi. Mä eilen katsoin niitä lukuja, paljonko meillä on uniikkeja faileja, on rekord, niin meillä on siellä tällä hetkellä joku pikkasta auki 2 miljardia uniikkia tiedostoa tallennettu ja niiden tulokset. Sieltä voi tulla kolme erilaista vastausta.
Jos tulee pilvestä vastaus, että okei, tämä on haitallinen ohjelma, niin me tietysti estetään se ja laitetaan karanteeniin. Jos sieltä tulee tuomio, että okei, me on nähty tämä aiemminkin jollain asiakkaalla jossain päin, tämä on ok, mennään rajoituksiin. Ja taas rajoitukset voi vielä estää sen, jos se nyt on vaikka väärässä paikassa. Kolmas vastaus, mikä sieltä voi tulla, on se, että me ei ole koskaan nähty tätä kenelläkään missään meidän asiakkaassa. Ei meidän palomuuriasiakkaissa, ei meidän endpoint-asiakkaissa, kukaan koskaan ei ole aiemmin tätä käynnistänyt, se on tuntematon. Niin mitäs me tehdään silloin, niin me itse asiassa käytetään meidän paikallista staattista analyysimoottoria, joka itse asiassa on rakennettu niin, että kun me nähdään siellä pilvessä niin paljon hyvää ja niin paljon pahaa, se 100 miljoonaa failia kuukaudessa, niin sieltä on otettu setti faileja, millä koulutetaan tämmöisen koneoppimisen kautta meidän algoritmia, joka me itse asiassa on tuotu sinne päätelaiteagenttiin, eli tähän meidän Traps-tuotteeseen, jota käytetään tässä kohtaa. Eli me voidaan silloin nähdä hyvin tarkasti, että jos me tiedetään, että tämä kyseinen faili näyttää nyt vaikka siltä, että tämä on variantti vaikka jostain täysin tunnetusta haittaahjelmaperheestä, se nyt on vaikka siitä lokkystä, minkä mainitsin tuossa aiemmin, joku variantti, niin me voidaan tällä staattisella analyysillä suoraan kieltää sen käynnistyminen ja karanteeniin laittaa se, tai jos me nähdään tässä kohtaa, että näyttää OK:lta, niin mennään rajoituksiin. Kuitenkin tuolla taustalla me lähetetään aina se tuonne pilveen analysoitavaksi sen takia, että sitten seuraava asiakas saa sen tuomion jo tuossa vaiheessa 3, eli kun tarkistetaan se hash tuolta pilvestä. Okei. Tällä tavalla me pystytään taklaamaan ne itse haittaohjelmat pois. Minkä takia mä haluan kertoa näistä on se, että koska aina ei ole sitä haavoittuvaisuutta, mitä kautta sitä haittaohjelmaa toimitetaan. Haittaohjelma voi tulla tosiaan vaikka suoraan sähköpostina tai jonkun makron kautta tai jonkun skriptin kautta, jolloin itse asiassa ei ole tämmöistä haavoittuvaisuutta. Se käyttäjä on silloin se haavoittuvainen elementti siinä. Se käyttäjä huijataan käynnistämään se jollain verukkeella. Sen takia pitää pystyä taklaamaan nämä kaikki skenaariot pois ja ottaa ne myös ne tuntemattomat haittaohjelmat pysäyttää ennen kuin ne pystyy tekemään mitään. Sitten siirrytään sinne niiden softa-haavoittuvaisuuksien taklaamiseen. Mitäs ne tehdään? Ja myös ne nollapäiväaukot, mitä ei kukaan edes tiedä vielä mitään. Me on lähdetty tätä rakentaa vähän eri tavalla. Eli jos mietitään perinteistä mallia, miten tämmöisiin softa-haavoittuvaisuuksiin on reagoitu, on tietysti ollut se, että on pätsätty niitä, eli päivitetty niitä asioita. No siinä on se ongelma, että näitä tulee koko ajan ja ne on aina myöhässä. Jonkun pitää tietää, että tämmöinen haavoittuvaisuus on olemassa, jotta se voi kirjoittaa päivityksen siihen softaan. Sitten se pitää vielä jaella ja siinä kestää isossa organisaatiossa aika kauan. Toinen tapa lähestyä tähän on ollut käyttää tämmöisiä niin sanottuja tunnisteita tai käyttäytymiseen perustuvia mallinnuksia, jotka luottaa siihen tietysti, että meidän pitää tietää, että tämmöinen hyökkäys on olemassa. Mutta mitä jos tämä on tämmöinen hyökkäys, mistä kukaan ei kuullutkaan vielä mitään, tai semmoinen haavoittuvaisuus, mistä kukaan ei vielä kuullutkaan mitään, niin nämä kyseiset kontrollit ei valitettavasti pysty niille tekemään yhtään mitään. Niin miten me on lähdetty rakentamaan tätä Trapsissa on se, että me itse asiassa keskitytään niihin kaikkien hyökkäyksien, exploittien tämmöisiin rakennuspalikoihin, mitä me kutsutaan exploit-core-tekniikoiksi. Hieno homma tässä on se, että näitä exploit-core-tekniikoita tunnetaan tällä hetkellä pikkusen alle 30 kappaletta koko maailmassa. Ja näitä itse asiassa uutta ei ole tullut useampaan vuoteen. Siitä on useampi vuosi, kun viimeisin uusi exploit-core-tekniikka on tullut. Joten näitä ei tarvitse päivittää. Ei tarvitse päivittää koko aikaa, eikä tarvitse, niin kuin, ei meillä tarvitse olla tietoa tästä hyökkäyksestä, koska ne edelleen käyttää niitä samoja palikoita siihen hyökkäyksen tekemiseen, mitä kaikki muutkin, ehkä pikkusen eri mausteilla, mutta tällä me pystytään sanoa, että me otetaan itse asiassa semmoisia hyökkäyksiä kiinni, mistä me ei edes tiedetä. Softavalmistaja ei edes tiedä, että tämmöinen haavoittuvaisuus on olemassa, me pystytään silti estämään näitä asioita. Muun muassa tämä Firefoxin nollapäivä, mikä tuossa toisessa päivänä tuli, niin me pystyttiin estämään se jo ennen kuin se oli edes tiedossa. Mutta mä voin sitä vaikka demota jollekin, jos joku haluaa joskus nähdä. Miten tämä sitten muuten toimii? Mä sanoin, että niitä on tullut, ei ole tullut useampaan vuoteen näitä uusia koretekniikoita. Se on hyvä asia, meille ei tarvitse päivittää, mutta toinen hyvä asia meille on se, että ei tänäkään päivänä tunneta yhtäkään tämmöistä hyökkäystä, mikä pystyy sitten käyttämään tasan tarkkaan vain yhtä exploit-core-tekniikkaa saadakseen sen koneen haltuunsa. Yleisin määrä, mitä ne käyttää, on 2-4, jotkut sanoo 2-6 exploit-core-tekniikkaa peräkkäin, jonka jälkeen ne saa sen koneen tekemään jotain, mitä sen ei kuulusi, ja yleensä se on, että se lataa sinne jonkun pöpön, missä on enemmän toiminnallisuutta. Miten me on lähdetty ratkaisemaan tätä, niin meillä on tämmöisiä niin sanottuja exploit prevention moduleita, jotka keskittyy näihin tiettyihin tekniikkoihin. Yksi moduli saattaa kattaa useampia tekniikoita, ja meillä näitä moduleita on useita. Eli vaikka nyt jostain syystä joutuisi laittamaan yhden moduulin pois päältä jostain syystä, tai joku keksisi jonkun yhden uuden exploit core tekniikan, niin silti ollaan suojassa tämmöisiltä haavoittuvaisuuksiin kohdistuvilta hyökkäyksiltä. Ja tässä tapauksessa sitten tietysti pysähtyy jo siihen ensimmäiseen, mikä sen havaitsee. No, tässä ihan case-esimerkki meidän asiakkaalta. Huhtikuussa 2015 tuli Flash Playerissa oli aukko.
tuommoinen CV tuossa. Meni puoli vuotta siitä ja asiakkaalle hyökättiin kyseisellä haukolla. Ja Traps oli koneessa ja se pysäytti tämän kyseisen hyökkäyksen. No se nyt sinällään ei ole mitään ihmeellistä, koska se nyt oli puoli vuotta ollut jo tiedossa se aukko. Mutta hauskaksi tämän homman teki se, että kun ruvettiin katsoa, että mikäs versio siellä on Trapsista ja koska se on asennettu. Se oli vähän vanhempi versio, tuommoinen 236, ja sitä ei ollut kertaakaan päivitetty eikä pätsätty sitä Trapsia sen jälkeen, kun se oli asennettu sinne koneeseen. Ja itse asiassa se oli asennettu yli vuosi ennen kuin tuo aukko edes tuli julki. Koska me keskitytään niihin core-tekniikoihin, niin me voidaan sanoa, että me pystytään estämään nollapäivähyökkäykset semmoisiin tuntemattomiin haavoittuvaisuuksiin, joita ei välttämättä vielä ole edes löydetty. No, sitten, mitäs me tuetaan ja miten tämä sitten toimii? Eli me pystytään taklaamaan ne haittaohjelmat, me pystytään taklaamaan ne exploitit. Me tuetaan laajasti järjestelmiä, eli tällä hetkellä Windows-järjestelmiä sekä työasemapuolella XP:stä aina 10 asti. XP sen takia mukana, koska Microsoft ei sitä enää tue, ja siellä on haavoittuvaisuuksia, ja näitä on yritysympäristössä vieläkin käytössä, niin Trapsilla pystytään hyvin suojaamaan niitä niihin kohdistuvilta hyökkäyksiltä. Palvelin puolella sama asia, eli siellä 2003:sta aina 2012 sen asti, kohta myös 2016, ne on tuohon listaan tulossa, mutta sitä vielä tällä hetkellä testataan, saadaan sekin kuntoon. 2003 sen takia, että siellä on sama tilanne kuin XP:stä, näitä on myös organisaatioissa käytössä, ja siellä on haavoittuvaisuuksia, mitä ei pätsätä, niin on tärkeää saada nekin tulkittua tai tilkittyä. Tällä hetkellä ollaan laajentamassa tätä listaa Androidiin ja sitten Applen käyttöjärjestelmä macOS:ään seuraavaksi. Muista järjestelmistä ei tällä hetkellä ole tietoa. Näiden aikataulu on alkuvuosi tällä hetkellä. Eli mitä halutaan tehdä? Halutaan estää niiden pöpöjen toimiminen sillä tavalla, että korvataan se antivirus jollain tämmöisellä työkalulla, eli meidän työkalulla, joka perustuu useisiin menetelmiin, ja niissä menetelmien sisällä on useita eri tekniikoita, jotka on rakennettu sitä tiettyä käyttötarkoitusta varten. Näin saadaan todettua se, että pystytään estämään ne haittaohjelmat, sekä ne tunnetut että tuntemattomat, pystytään estämään ne hyökkäykset niihin softahaavoittuvaisuuksiin, sekä tunnetut että tuntemattomat, ja koska tuote toimii sillä tavalla, että kaikki suojaukset tapahtuu aina sillä hetkellä, kun joku ohjelma käynnistetään, niin ohjelma itse asiassa, meidän kuorma, mitä me tuodaan koneeseen, on hyvin minimaalinen. Me sanotaan, että me tuodaan noin 0,1% CPU-kuormaa, 50 megaa muistia, 250 megaa levyä, ja ollaan erittäin kevyt. No, tietenkään kaikkea ei tarvitse tehdä itse. Voi tuntua tämmöisen teknologian käyttöönotto hankalalta ja vaikealta, mutta kaikkia ei nimenomaan tarvitse tehdä itse. Tietoturva ei ole vain nipputuotteita. Tietysti tarvitaan siihen ympärille toimivia prosesseja, resursseja ja osaamista. Ja nykypäivänä hankkiminen palveluna on järkevää. Ja tässä tietysti meidän kumppani, webinaarikumppani ja kumppani Elisa auttaa. Eli voi tehdä näitä asioita teidän puolesta. Palveluhankkimisessa tietysti tämä on järkevää sen takia, että ei tarvita isoja alkuinvestointeja. Helpompi budjetoitavuus, eikä ole teille riippuvainen mistään yksittäisestä avainhenkilöstä. Jos joku kaveri on lomalla, niin se ei silti lamauta tämän ohjelman administrointia ja niin päin pois. Elisalla on kokemusta Trapsista nyt yli vuoden ajalta jo, ja palvelutuotteistus on tällä hetkellä ihan loppusuoralla, eli kohta tätä on mahdollista saada myös suoraa palveluna Elisalta. Kannattaa kysyä updateja, että koska se on saatavissa ja millä mallilla heiltä ihan vaikka tämän webinaarin jälkeen. Eli ota siis yhteyttä Elisan myyntipalveluihin ja kuule lisää, missä mennään. Kiitos. Eli tämä oli webinaari Palauta Networksin ja Elisan yhteistyössä toteuttama aiheesta edistynyt päätelaitesuojaus ja kuinka ne, varsinkin ne ransomwaret, saadaan sieltä taklattua pois. Kysymyksiä. Ohjautuuko tämä F-Securen tuotteisiin? Ei. Ei pohjaudu. F-Secure on ihan oma toimijansa. Me ei millään tavalla olla linkitetty F-Secureen, eli F-Secure on oma firmansa. Palo Alto Networks on USA-lainen firma, joka on noterattu Jenkkien New Yorkin pörssissä. Eli me ollaan ihan oma yhtiö, jolla on omat tuotteet ja omat tuotteemme. Eli sinällään emme ole millään tavalla F-Securen kanssa tässä nyt samassa tuotteessa tai muuta. Olemme itse asiassa tällä tuotteella hyvinkin paljon kilpailijoita. Onko muita kysymyksiä vielä?
amerikkalainen tuote jotenkin, mitä yksityisyys hoidettu. Kaikki, mitä me lähetetään pilveen, niin itse asiassa voidaan lähettää EU-pilveen. Meidän pilvianalyysi sijaitsee tuolla Hollannissa EU-alueella, ja ei sinnekään ole pakko mitään lähettää. Eli tuote voidaan konfiguroida myös niin, että se ei kerro kellekään yhtään mitään. Ja Elisa voi tästä teille kertoa enemmän, että miten, mitä kaikkia mahdollisuuksia siinä on. Mutta jos sitä pilvianalyysipalvelua käytetään, niin voidaan mennä EU-alueella ja pysytään EU-alueella, jolloin EU-henkilöt käsittelee sitä dataa, ja se ei koskaan EU-alueelta lähde, jolloin ollaan muun muassa tulevan niin kuin GDPR:n suhteen ollaan hyvinkin hyvissä maisemissa. Onko mobiilialustalla vastaava uhka olemassa? Kyllä, mobiilialustat on hyvinkin haavoittuvaisia, varsinkin Android-puoli siellä, ja sen takia me ollaankin tuomassa Androidille tämä samainen tuote tässä lähiaikoina. Suurin uhka Androidilla edelleen on kuitenkin se, että asennetaan jostain kolmannen osapuolen tämmöisestä mobiilikaupasta jotain softia, jotka sitten on höystetty jollain vähän niin kuin pahemmalla kilkkeellä, eli siellä onkin sitten pöpökaupan päälle. Eli jos Androidia käyttää, niin en suosittele asentamaan mistään muualta kuin Googlen Playsta softia ja olemaan muutenkin varovainen sen kanssa, kun surffailee, koska sitten taas exploitteilta sekään ei suojaa. Mutta ollaan tosiaan tuomassa tämä samainen tuote myös sinne puolelle. Applen iOS on huomattavasti suljetumpi alusta ja se on ehkä niin kuin vähän turvallisempi. Ja sille puolelle me ei olla tätä tuotetta valitettavasti tuomassa, koska Apple ei anna meidän tehdä sinne tämmöistä samanmoista tuotetta. Vielä näyttää kysymyksiä tulee. Mikä on ero F-Securen, saisiko vastauksen tekstinä? No, siihen voidaan vastata myöhemmin. Tarttuuko PPT lainkaan Linux-alustalla tai Chrome OS:llä? Yhtä lailla mikä tahansa alusta, jos on exploitit ja sille kirjoitettu haittaohjelma, niin ei ole väliä mikä se alusta on. Windows on sen takia suurin kohde, koska sillä on suurin käyttäjäympäristö, Mac sen jälkeen, ja käyttäjät käyttää Windowsia ja Macia. Linuxia käytetään yritysympäristössä hyvin paljon vähemmän työpöytäkäytössä, ja työpöytäkäyttäjät on itse asiassa se, jotka eniten saa pöpöjä koneisiin sen takia, koska he surffailevat verkossa ja availevat niitä sähköpostin liitteitä. Linuxilla ja Chrome OS:llä on mahdollista, että pöpöjä tulee, mutta kyllä se on huomattavasti pienempi todennäköisyys johtuen siitä, että niitä käytetään niin paljon vähemmän, ainakin työpöytäkäytössä, ja sitä kautta hyökkäjillä ei välttämättä ole motivaatiota tehdä niin paljon hyökkäyksiä niihin, kun ei siitä payoffia ole niin iso. Nox, mitä traps lisäarvoa, kun Android-alustat tuote saatavissa? Itse asiassa Samsung Noxia en itse tunne niin hyvin, mutta käsittääkseni se ei itsessään, Noxi ei vielä analysoi niitä asennettavia ohjelmia, että onko ne hyviä vai pahoja. Knoxilla käsittääkseni pystyy koventamaan sitä alustaa, mutta kuten sanottuna, en ole niin Knox-ekspertti, että osaisin tuohon paremmin kommentoida. Voi olla, että tiedät itse paremmin, mitä sillä voi tehdä ja mitä ei. Mutta mielellään varmasti keskustellaan asiasta lisää. Kiitos, olkaa hyvä. No niin, kello on puoli, joten täten päätetään tämä webinaari. Kiitos kaikille osallistumisesta ja hyvää joulukuun alkua ja päivän jatkoa.